No joo, 23 vuosi oli iso muutosten vuosi Hämeenaholle. Ja toimitusjohtaja vaihtui ja palkattiin lisää henkilöstöä, johtoryhmä perustettiin, brändityö tehtiin verkkoaseman kanssa ja strategiatyö aloitettiin loppusyksystä. Kyllähän nämä muutokset kaikkiaan ne koskettaa ja varsinkin kesällä kun tuli tämä toimitusjohtaja muutos ja johtoryhmä perustettiin, niin mä tulin syksyllä sitten virallisesti tähän pestiin niin ja kävin niin henkilöstön kanssa keskustelua ja tilaisuuksia ja esittäydyin ja näin poispäin, niin kyllä siellä on kovat odotukset meistä, että kaikki niin on odottanut sitä muutosta ja sitä on nyt, tietenkin meillä on tämä strategiatyö ja brändityö ja nämä, että ne on vähän semmoiset, että se ei ole vielä hirveän näkyvää. Mutta nyt on ehkä niin 24 vuoden alusta lähdetty jo tekemään näkyvääkin työtä, mikä näkyy konkreettisesti tuolla kentällä ja ihmisille. Perheyhtiöarvot ja niin se ihmisten välittäminen, se on iso pointti. Ja omistajien veljesten niin se tahtotila oikeasti, että se on niin rehellistä välittämistä. Ja se, että niin moneen talouteen tuodaan kuitenkin elantoa ja on pitkiä työsuhteita ja sama yrityksilläkin pitkä historia, niin että se jatkumo siinä on koko ajan mielessä, mutta samalla kehittää ja kehittyy. Että aika kehittyy ja teknologiat kehittyy ja vaatimustaso kehittyy, asiakkaat vaihtuu, koko maailma muuttuu ympärillä, niin siihen täytyy päästä mukaan ja pysyä mukana. Että se on varmaan se driveri isosti, että pysytään mukana siinä. Toisaalta se tuo sen mielenkiinnokin siinä, että asiat kehittyy. Kyllä on tullut hyvää palautetta henkilöstön edustajilta ja henkilöstöltä, että mäkin kävin syksyllä tekemässä kierroksia tuolla eri työpisteissä ja siellähän sain sielläkin niin hyvää palautetta henkilöiltä suoraan, että kokivat sen niin hyvän, että johtajataso käy siellä ihan työpisteellä jututtaa ja katsoo mitä siellä oikeasti tehdään. Ja sitä on tarkoitus myös jatkaa niin johtoryhmän osalta myös. Että asiakkaiden suunnalta on tullut suoraa palautetta, että nyt olette niin oikealla tiellä, että on hieno juttu. Ja mitä on tavannut tuolla jossakin tapahtumissa kumppaneita ja eri yhtiöitä, niin moni on sanonut, että Hämeenaho on niin ollut loistavasti esillä nyt. Että